Oli tässä ohikulkumatkalla ja katsoin, että telineet oli pystytetty ja selvästi ei ole jossain lorvimassa, niin tehdään tämmönen pränkki, mutta hyvä pränkki. Hoidetaan äijä hommat kuntoon sillä välin, kun on ruokkiksella tai missä liian lorvimassa. Yllättyy, kun tulee takaisin. Hommat on hoidettu. Jatka pääsee viikonlopun viettoon. Menkää töihin. Päivä hyvä työ tehty. Yhtiömme kiittää ja kuittaa.